Karlström nostaa yli puolen kentän, antaa vieren Taivolle. Atom. Atom ei ole viimeisen parinkymmenen minuutin paljon palloon päässyt. Nyt hän kuitenkin palataan hyvin sinne Anja Mielessinen toksi. Ja Morel on siellä pallo ja se on 3-3 tilanne. Olipa loistava kuvio Morelosta osoittaa pelin ja tänään on klubi kyllä tehnyt vain hienoja maaleja.